katsoa meidän supereitten kisavlogia. Nyt mä menen syömään. Taas 3 kulman APC. Me käytiin nyt siis syömässä ja mä ostin tällaisen. Ja Limusiini. mikä limusiini? Missä? Tossa suoraan. Ei kuaa! Eli me vaihdetaan nyt kyytiin. Joo, tossa on meidän limusiini, se vie meidät Lahteen. Okei, nyt on enää 1 tunti, niin me ollaan Lahdessa. Jokainen niistä haluu palon läkkäjät. Me ollaan pian perillä, nyt me kuunnellaan palkintoja jako. Täällä otetaan tavaroit, aurinko paistaa, hyvä keli. Okei, me saavuttiin meidän huoneisiin, me ollaan aina kakasta. Meillä on joku Inva-avustettu huone, kattokaa meidän vessa. Siis kattokaa, tossa pitäisi meikata. Joo. Eikä chillaa tavalla päällä. No okei, on tosi ihan ok, mut... Ei ole niinku herjistä. Okei, mä oon hirveen negatiivinen. Mutta ainakin meillä on niinku kunnon sänky, et se on niinku plussaa. Ja puolet meidän joukkueista on niinku tuolla toisella puolella rakennusta, missä on S-marketti. Joten tosi kiva, mutta ei se nyt haittaa, kun se on niinku tien toisella puolella. Mut joo, nyt me asetutaan taloksi ja sitten meillä on varmaan jossain kohtaa jotain aktiviteetteja. Mennään varmaan ulos, koska tuolla... Joo. Me ollaan nyt, haettiin meidän ystäviä toiselta puolelta hotellia. Meillä on nyt meeting ja me lähdetään iltakäppäilylle. Reippailemaan. Just näin. Me käytiin nyt kokeilemaan vähän jotain stuntteja. Ja leikittiin! Joo, leikittiin. Oltiin vähän, mitä me oltiin, tervapataa ja... Peiliä oltiin. Joo, peiliä, kyllä. Me mennään nyt kauppaan. Katsokaa. Täällä on S-Market, tää on meidän vastapäinen. Me tehdään teille testivideo tämmöstä bubble teasta. Nyt on Maija kassalla. OMG. Tosi sepä. Me pistettiin ne hissi toimimaan. Niin... Sitten testaillaan. Joo, sitten sitä. Sieltä lähtee auki. Apua! Näissä on siis tämmöset kuplat. Katsokaa. Tällaiset. No niin, sieltä aukeaa. Oh god. Tää on pinkkiä! Otetaan tää päiväpistä pois. Makutesti. Mutta tää mehu on sika hyvä. Maija on saanut pallon. Tää on ihan hyvä. Mä oon saanut pallon. Noi pallot on tosi makeita. Mikä on meidän arvosana näille? 4/5. 3/5. Okei. Eli keltainen voitti. Yes. Joo, tää on hyvä. Me lähdetään nyt iltapalalle. Nyt meillä on tässä iltsukka-paltsukka. Piha voitelee leipää. No mä otin tähän jotain eri voita, mitä noihin muihin. Viimeksikin sulla oli vähän struggle tän leivon kanssa. Mä voin pistää sen klipin tähän. Piha yrittää leikata se leipä. Me tultiin käymään nopein nyt meidän huoneessa, kun näiden tavarat jäi tänne. Mä rupesin miettimään. Pian on iltapalvelu. Joo. Saatiin nää... Onks nää tsemppikirjoja? Joo. Tosi hyvä. Täällä Maijan kirjoittaja, Ainon kirjoittaja. Tosi hyvä. Palkkujen salakuva. Me saatiin kisapaidat ja ne on ihan sikasöpät. Tämmöset muut. Tosi kiva väriset on. Ja tsemppikirjat. Joo, ootas mä näytän. Täällä on Nean tekemä. Täällä on hyvä, kun tässä on meidän, että first hit. Tässä on tää paita. Tältä. Näyttää edestä. Hieno. Ei koukassa. Tosi hieno. Mitä siellä lukee takana? Joo, meillä oli tossa Hemo Sidequest äsken. Mä voin laittaa klipin tähän. Joo, tämmönen äijä tuli yhtäkkiä meidän TikTok-kiitoskadulla seisiin. Joo, me nyt makoillaan siis täällä sängyllä ja katsotaan Euroviisui. Ajattelin, mä vedän vielä tällaisen hampaitten pesu ja nukkumaan. Huomenta. Me ollaan nyt herätty tähän kisa-aamuun. Aina meni käymään vessassa. Kello on 7:30 ja meidän suunnitelmissa oli, että me mennään nyt ekana aamupalalle ja sitten aletaan laittautumaan. Joo, me lähdetään nyt aamupalalle. Lähdetään täältä. Tosi hyvä. Ja sitten Inna vaan, hei, tarvitaan avain. Joo, meidän ovi siis aukeaa itsestään. Jos ei vielä tässä kohtaa kukaan joku tiennyt, niin jes. Ei ollut ketään. Kakkonen. Nyt me ollaan syömässä. Täällä on Sara ja Hautsikin on herännyt. Ja nyt me syödään. Täällä meidän hotellissa on tällä, että pystyy tehdä niinku vohveleita. Ja sitten tässä on yksi tommonen purkki, on niinku yksi vohveli. Ja mehän tehdään. Kyllä vain, täältä valmistuu. Me saavuttiin nyt takas meidän huoneeseen. Ja oli tosi hyvä aamupalaa. Me ollaan ihan täynnä nyt pieni ruokalepo. Sitten lähtee laittautuminen. Ja sitten transitioneja ja kisapaikalle.
Tässä on meidän kisakampaus, rusetti ja kiharat. Ja nyt mennään hissillä, käydään hakemaan meille semmoset jalkatatskat. Meille tulee tohon. Ei kun itse asiassa mulla tulee tälle puolelle. Ja sitten näillä tulee eri puolelle. Meillä tulee vasemmalle. Ei kun Helmille tulee oikealle. Ja totta. Täällä Aino tatuoidaan. Ja Olivia, mikäs sulla tulee täällä? Raita. Tosi hyvä. Visiitille tänne Maija ja näitten huoneeseen, niin pönttö on siis lohjennut täällä, että sitä Tällainen pönttö pala meillä. irti. Tosi hyvä. Joo. Mikä? Too Facerin mikä? Siinä pihalla on meikkisuositus. Joo, mulla on cringe. Tosi hyvä. Noin me lähdetään nyt täältä hotellista. Kaikki valmiina. Tavarat pakattuna ja matka kohti kissapaikkaa alkaa. Ja me hukattiin meidän toinen huonekortti, meillä on vaan tää yksi. Me tultiin nyt bussiin ja täällä on kaikki Joo, nyt me lähdetään kissapaikalle. Nyt me otetaan rannekkeet ja mennään katsomaan Foxi. Meillä on tosi vähän aikaa, joten meidän täytyy olla nopeita. 4 minuuttia Foxi. Minuutista kiinni. Joo. Me käytiin ottaa tällaiset. Nyt me koristellaan pyykkipoikia tähän filmiin juttuun. Tässä on Munami, tässä on Six Seven ja tolleen ja tää on hieno. Tosi hyvä. Ja tänään kohta 100 ja tässä on tänään 100. Nyt me mennään vähän fiilistelemään ja syömään pian. Tässä näkyy vielä tätä kissa-areenaa, tosi hieno. Nyt me ollaan ulkona fiilistelemässä. Tästä puuttuu kyllä vielä osa, mutta ehkä ne tulee sitten tuolta pian. Okei, me mennään nyt syömään. Mä en tiedä missä se ruokapaikka on, mutta ehkä se löytyy. Niin supi olisi kova. Tuolla on supi. Mutta tuolla on joku juttu, niin me musta me mennään tosta. No, täällä on ruoka. Onko nälkä? Vähän nälkä. Ei jos niin paljon kuin aamupala oli aina Totta. Nyt me ollaan päästy syömään. Täällä on ruokana tällaista, mitäs tää onkaan? Tollasta, riisiä, leipää. Me tultiin nyt syömässä ottamaan kuvia, ollaan täällä ulkona. Siellä on Nea, siellä on Pihla. Näytä. Tosi sepä. Okei, nyt me mennään pukkariin. Väärinpäin. Nyt mennään kisaputkeen. Käytiin just pukkaris heittää kamat. Maija on kisavalmis. Mä en tiedä. Me tehtiin nyt kroppalämpää ja me mennään seuraavaksi motoon. tehdään jotain kokeiluita. Joo. Oh my god. Nyt me vaihduttiin Badien kanssa kuvaustiimiksi. Nyt tässä on Akroi. Mä näytän pieneltä tossa just. Hienoa! Yes, tulee! Joo! Hyvä! Hyvä Pihla! Jee! Joo! Hyvä! Hienoa! Vansa! Hit! Joo! Korkee! Hyvä! Joo! Joo! Hienoa! Me siirrytään kun teknisten tuomarin lämpöön, niin mä laitoin tänne lapupuolelle ranteeseen kiinni. Että voin taputtaa. Nyt on teknisten veto ohi. Oli oikein hyviä. Oli rauhoittoisa. Nyt on enää tää meitä ennen. Sitten mennään. Sekka! Kohta 100! Nimittäin Seinäjoki Silver Sharks ja Wicked joukkue seuraavaksi.
hyvää johdattamista ja hyvää äänen käyttöä. Seinäjoki Silver Sharks ja Wicked. Joo, me tultiin nyt tuolta Playbackista, katsottiin ohjelma, sieltä tuli pari alas ja me ollaan ihan tyytyväisiä siihen, koska meillä on ollut tosi rikkonainen kisaviikko. On ollut paljon kipeänä tyyppejä, niin tällä mennään ja nyt odotetaan palkintojakoa, meillä on ehkä puoli tuntia aikaa. Ja tässä nyt katsellaan muita ohjelmia, tässä on enää muista 2 jäljellä, niin sitten alkaa tauko ja sitten on palkintojako. Päästiin PJ, eli ollaan top 15. Tosi hyvä. Nyt me ollaan menossa palkintojen jakoon. Me päästiin tänne niinku reunaan. Tässä ei ollut ketään. Nyt tuolla taululla on meidän sarjan top 3. Ja seuraavaksi jaetaan 4 alaspäin. Tuolla näkyy meidän pisteet, eli 72. 17 sija. Seinäjoki. Okei, se meidän eilinen sidequest tuli käymään täällä kisapaikalla, yritti etsiä Hautsi ei löytänyt. Ai, tosi ehkä se näkee täällä. Me tultiin bussiin, saatiin kisapaidat päälle ja me ollaan matkalla kisaruokailuun. Mä en muista mikä sen paikan nimi on. No siellä on kotipizza ja Hesburger, mutta mä en muista mikä se paikan nimi oli. Mutta näette sitten. Tässä on Pihlan matkustusasento. Tosi hyvä. Chilli. Siellä on takapenkin likat. Me päästiin nyt ruokapaikalle. Onko ensi kun nälkä? On. Päästään vähän pizzalle ja Hesee. Oho. Siellä menee tyyppejä jossain. Tosi hyvä. Siellä ne tulee. Joo, siis Pihla otti sieltä hotellista tosiaan ton kortin mukaan. Et Pihlalla on sitten muistona meidän hotellin kortti. Me ollaan nyt täällä jonossa. Ja jono ei liiku, meillä on nälkä, ei saada ruokaa. No niin, vihdoin viimein pitkän odottelun jälkeen ruuat pöydässä. Täällä likat syö, siellä on muita. Kaikki muut on tuolla jossain kaukana, mut joo. Joo, vähän mielenkiintoisempi ravintolakokemus. Tällä kertaa Hulda Pizzas löytyy Laastari. Sain vähän tosi hyvä. No nyt me lähdetään takas bussille, se on tuolla. Tässä on Aino nostosten esittely. Tässä tämmönen Maija ja Helmin vinkillä. Joo, sit Pihlosti jätskii, Hautsi osti kans jätskii. Arvatkaa mitä, Neijakin osti jätskii. Ja Smurfilimsa. Tosi hyvä. Me jätettiin Hautsi ja Aini tonne. Me lähdettiin jo liikkeelle. Me odottaa niitä laukkuja vielä, mut... Okei, me ollaan nyt ihan just hallilla. Täällä on ihan sikahina auringonlasku tällä hetkellä. Mut joo,
aika hyvä fiilis. Monitunteikas ollut ja se oli kauden vika. Oikeesti tuntuu niin tyhjältä. Ai jo. Vika kisareissa. Toi on niin outoa. Mut joo. Nyt vielä kamat kassaan ja sit kotiin nukkumaan. Huomenna on taas maanantai. Nyt me ollaan hallin pihassa. Siellä kaikki autot odottaa ja meitä kysyttiin. Ja joo, tässä oli meidän kisavlogi. Ja viimeiset kisat tällä kaudella. Joten kiitos jos katoit ja en tiedä. Nähdään ensi kaudella.